Nyrkkeilijä Eva Wahlström muotoilee muutakin kuin vastustajiensa nenänpieliä. Ylemmän höyhensarjan 59 kilogrammaa maailmanmestari on viittä vaille taiteen kandidaatti sisustusarkkitehtuurin ja huonekalumuotoilun alalta Aalto-yliopistossa. Puhumme, että olemme sissareita, Wahlström sanoo. Kun nyrkkeily aikanaan loppuu, 37-vuotiaan Wahlströmin aikomuksena on työllistyä muotoilijana, luoda tiloja ja kalusteita, joilla vaikuttaa ihmisten tunnelmiin. Mainosteksti jatkuu alla, mainos päättyy, että ihmisillä on hyvä olla, Wahlströmin yksi työ on aistillisen näköinen lepotuoli. Taiteilija itse on antanut sille nimenkin, viskituoli. Se on kuulemma vielä työnimi, mutta kuvaa vanhaa miestä, joka istuu tuolissaan, ottaa lasin viskiä, katselee ulos ikkunasta ja haaveilee. Tuoli oli ensimmäinen kaluste, johon minulla oli vapaat kädet, Wahlström sanoo. Wahlström on tehnyt tuolin puuosat jalavasta, istumassa on paksua nahkaa, tuolissa on hyvä istua ja fiilistellä onnellisen lehmän nahkaa. Silloin nahka on parempilaatuista ja kestävämpää, Wahlström nauraa heleästi. Nahan voi myös vaihtaa, jos haluaa vaalean tumman tilalle. Lisäksi hän on muotoillut koruja ja muun muassa vihkisormukset. Wahlström meni toissa syksynä naimisiin ammattinyrkkeilijä Niklas Räsäsen kanssa. Murrosuuniseksi korua on valmistettu 150 kappaleen numeroitu erä. Kierrätyshopeasta tehty murroskoru on Wahlströmille erityisen rakas. Murros kuvastaa ihmisen kolhittua sisintä ja kuorta, joka suojaa ydintä, mutta samalla kätkee sen. Koruun on kuvattu hetki, jolloin kivut ja surut muuttuvat vahvuuksiksi. Ihminen on valmis elämään juuri sellaisena kuin on ilman suojamuuria ja kuorta. Se on hieno tarina, Wahlström sanoo. Oman lonkkanivelensä röntgenkuvasta Wahlström muotoili lampun, jossa valo hohtaa luiden välistä. Muitakin röntgenkuvia oli tarjolla, sillä Wahlström on kärsinyt urallaan paljon loukkaantumisista. Keväällä hän puolustaa MM-vyötään terveenä, palomuotoiluun ja rakentamiseen syttyy jo pienenä. Wahlström muistaa äitinsä kertoneen, että tyttärellä pysyi puukko ja vasara kädessä jo 5-vuotiaana, olen tosi aistiherkkä. Esineet, tavarat ja huoneet kertovat minulle juttuja, rakensin pienenä omat leluni ja olin omassa mielikuvitusmaailmassani. Nukketalo on vieläkin mökillä tallessa, Wahlström sanoo. Nyrkkeilyn myötä rakentaminen ja piirtäminen jäivät taka-alalle. Nyrkkeily vei kaiken ajan ja sitä piti tehdä täysillä, sanoo Wahlström, joka on aina ollut himoharjoittelija. Iän myötä tahti on hieman rauhoittunut, hän korvaa hullun treenitahdin viisaudella. Hän uskaltaa antaa itselleen aikaa ja lepoa, mikä ei aina ole ollut itsestään selvää. Hän harjoittelee edelleen 2 kertaa päivässä ja lepää sunnuntaina. Ensimmäisen kerran hän haki opiskelemaan taidealaa 10 vuotta sitten, kun selkä oli rikki ja päällä niveltulehdus. Luulin, etten enää nyrkkeile ja hain taideteolliseen korkeakouluun. Pääsin viimeiseen vaiheeseen, mutta sisään kouluun pääsee vain noin 4% hakijoista. Se on saavutus, josta valmentajani Krista Meronen on eniten ylpeä. Toipumisen jälkeen nyrkkeily vei taas kaiken ajan, kunnes elämä pysähtyi veritulppaan. Hän oli kesällä 2012 2 viikkoa sairaalassa ja kävi lähellä kuolemaa. Eniten hän pelkäsi, ettei näe enää koskaan Leon poikaansa. Elämä kuitenkin voitti ja Wahlström päätti hakea toisen kerran opiskelemaan. Nyt tärppäsi ja kandidaatin paperit odottavat keväällä, kun nyrkkeilykiireet helpottavat. Koulu on ollut tärkeä. Löysin ison osan itsestäni sitä kautta. Kandidaatin työhön kuuluu mielikuvitteellisen ravintolan suunnittelu. Sen jälkeen edessä on vielä maisterin opinnot, eli vielä muutama vuosi kuluu koulun penkillä. Haluan oppia enemmän ja tulla oikein hyväksi omassa työssäni. Edellä kerrottu viskituoli syntyi kandidaatin lopputyön sivutuotteena. Aiheena on, miten arkkitehtuurilla ja muotoilulla voi tukea ihmisen hyvinvointia. Kyse ei ole ergonomiasta, vaan psyykkisestä hyvinvoinnista. Ihminen on moniaistinen. Me emme pelkästään näe asioista. Haluan suunnitella asioista, jotka miellyttävät kaikkia aisteja, kuuloa, hajuaistia ja ennen kaikkea tuntoaistia. Aistikokemusten perusteella Wahlström valitsee luonnonmateriaaleja, joiden myötä muodot syntyvät. Wahlström on saanut jo tarjouksia erilaisista muotoilutehtävistä. Nyrkkeilyn takia hänellä on paljon suhteita ja hänet tunnetaan julkisuudessa, ollen etuoikeutettu. Minut tiedetään ja kysellään ja halutaan tuotteita, vaikken ole niitä juurikaan tehnyt.
Joskus se tuntuu vähän väärältä, mutta ajattelen, että olen tehnyt niin paljon duunia sen eteen. Haluan, että minun tekemäni design puhuu puolestaan, päässään ja ajatuksissaan. Wahlströmillä on paljon ideoita, joita hän haluaa toteuttaa. Minulla on vihko, jossa on piirustuksia vaikka kuinka paljon. On koruja, kalusteita ja älymateriaalista tehtäviä esineitä. Muotoilun moniottelija luettelee älymateriaalin, kuten vaahtoalumiinin avulla esimerkiksi tuoli saadaan muuttamaan muotoaan. Voi kun olisi aikaa tehdä kaikkea. Tuolinkin tekemiseen meni 8 kuukautta, haluan tehdä itse. Harvoin päässä oleva suunnitelma on sama kuin lopputulos. Se on tärkeä työprosessi, Wahlström sanoo. Kuinka kaukana taide ja urheilu ovat toisistaan, kuvitellaan, että ne ovat tosi kaukana, mutta eivät ne oikeasti ole. Nyrkkeilykin on taidetta, Wahlström on koulussaan ainoa huippu-urheilija, ja hän ymmärtää sen hyvin, urheilu vaatii suorittamista. Se vie pitkälle luovuuden mennessään, urheilussa on koko ajan hirveät paineet, jokaisena päivänä on oltava parempi kuin edellispäivänä. Taide on taas sellaista haahuilua, hehe. Täytyy antaa päähän rauha, jotta voi luoda asioita. Wahlström myöntää, että vaativan taidekoulun ja urheilun yhdistäminen ei ole ollut hänelle helppoa. On ristiriitaista käydä koulua, jossa pitää samalla olla levännyt, että voi tehdä tehtäviä, mutta myös samalla jämpti, että voi urheilla. Vaikeaa, mutta tosi rentouttavaa. Aivot lepäävät. Wahlström on koulutukseltaan liikunnanohjaaja, mutta hän halusi myös koulutuksen, joka ei ole urheilun alalta. Haluan nähdä elämän muulla tavalla kuin urheilijan silmin, olla uran jälkeen muuta kuin entinen nyrkkeilijä, syntynyt 30. lokakuuta 1980 Loviisassa, 37-vuotias, painoluokka 59 kilogrammaa, ylempi höyhensarja, ammattinyrkkeilijä vuodesta 2010 lähtien, amatöörinä 10-kertainen Suomen mestari. Ensimmäinen EM-tittelin voittanut suomalainen nainen vuonna 2012. Puolustaa ylemmän höyhensarjan maailmanmestaruuttaan keväällä 2018, perhe, aviopuoliso, ammattinyrkkeilijä Niklas Räsänen, 8-vuotias Leon ja 6-vuotias Luda.